Sirkustähden direktööri tässä moi. Me ollaan nyt täällä kauppakeskus Elon pihalla ja Sirkustähti täyttää 10 vuotta ja meillä on 10-vuotisjuhlakierto käynnissä. Tuu säkin katsomaan meidän näytöstä. Ja hei, mistä Sirkustähden tarina on oikeastaan lähtenyt? Nyt on hyvä aika kertoa se. Mä olin 2-vuotias, kun mä löysin mun isoisän sirkuslaukun isovanhempien ullakolta ja siitä lähti kiinnostus sirkukseen. Sen jälkeen mä oon esiintynyt tosi paljon erilaisissa tapahtumissa, festivaaleilla, juhlissa, yksityistilaisuuksissa, yritystilaisuuksissa, vaikka missä. Vuonna 2008 mä esiinnyin valtakunnallisilla sirkusfestivaaleilla ja siellä mä sain ykköspystin, josta innottamana sitten lähdin talenttia kokeilemaan vuonna 2009 ja pääsin semifinaaliin asti. Ja siellä talentissa multa kysyttiin, että jos mä voitan, niin mitä mä teen niillä voittorahoilla. Ja mä sanoin, että ostan sirkusteltan. No, mä en ihan voittanut, mutta mä ostin sirkusteltan silti. Sen jälkeen esiinnyttiin, mä pyöritin omaa taikashowta 7 vuotta erilaisissa teattereissa, työväentaloilla ympäri Suomea. Ja tosiaan sen jälkeen sitten, mitä tapahtui, niin 2015 alkoi Sirkustähden ensimmäinen kierto. Mä olin maailman nuorin sirkusdirektööri silloin, en tiedä olenko vielä. Mutta joka tapauksessa, nyt 10 vuotta myöhemmin Sirkustähti on yksi merkittävimpiä tapahtumatuottajia Suomessa. Me pysähdytään noin 150 paikkakunnalla, tehdään 200 näytöstä. Meillä on maailman huippuartisteja täällä. Meillä on Monte Carlon sirkusfestivaaleilla palkittuja alan ammattilaisia. Meillä on maailmanmestari jonglööriä täällä. Meillä on vaikka ja mitä. Ohjelma on tosi kova tasoinen ja tosiaan mä oon melko varma, että myös sun paikkakunnalle tullaan tänä vuonna, joten tuuhan katsomaan meitä. Tässä oli lyhykäisyydessään Sirkustähden tarina. Jos sulla on jotain kysyttävää, niin kommentoi alle ja viimeistään Sirkuksessa nähdään. Moi moi! Mitäs täällä tapahtuu? Oi! Hei, tää kaveri kanssa esiintyy meillä. Maailmanennätyksiä kuinka monta? 17. 17, aika kova. Ja moottori saat lentää. Moottori saat lentää ja toivottavasti otetaan kiinni. Ja hei, yksi kysymys vielä. Onko ne saat oikeita? Ei. Oh. Onko? Ne on oikeita. Ihan oikein. Ihan aitoja. Joo, kyllä mä oon nähnyt hän ihan oikeasti sahaa niille. Ja terät pyörii koko ajan. Ne pyörii ihan koko ajan. Ihan koko ajan. Nähdään Sirkuksessa. Mahtavaa, kiitos.